Hyvää huomenta ja tervetuloa lokakuuhun, hyvät kanssasijoittajat siellä ruudun toisella puolella. Lokakuuhan on tunnetusti pörsseissä volatiili kuukausi ja loka lähtikin lentämään heti ensimmäistä päivästä lähtien, nimittäin Yhdysvalloissa teollisuusdata yllätti sijoittajat hyvinkin negatiivisesti. Tämä sama ylläri sai myös eilen Helsingin pörssin kääntymään yli prosentin laskuun. Täytyy muistaa, että useimmat meidän pörssiyhtiöistä on globaaleja ja ne hengittää globaalin talouden happea pärjätäkseen. Ja mitä siihen happea tulee, niin senhän määrä on dramaattisesti vähentynyt viime aikoina. Tosiaan USAssa teollisuuden ostopäällikköindeksi laski alle 48 pisteeseen, kuten tiedetään aiemmista videoista alle 50 lukemathan signaloisi siis supistumista. Lasku oli hyvinkin laaja-alaista ja kertoo siitä, että Yhdysvaltain talous ei ole immuuni pitkittyneelle kauppasodalle eikä globaalin talouden hidastumiselle. Näitä hän on kaksi kappaletta, kun puhutaan Yhdysvaltain teollisuudesta. Siis, niitä on todella monia, mutta näistä kahdesta puhutaan eniten. Eli tämä mistä mä nyt, nyt puhun on ISM Institute of Supply Management. Ja se toinen on semmoisen marketin tuottava. Markiton yksityinen tota, analytiikkatalo siis. Öö, tässä tapauksessa nämä muut eroavat muutamassa kohdassa, nämä muun mm. muassa painottaa tiettyjä alakomponentteja hieman eri tavalla, minkä takia sieltä sitten loppulukema on hieman erilainen. Marketin indeksihan on edelleen siis yli 50%. Teollisuuden supistuminen ei tarkoita vielä suoraan taantumaa, ja niin kuin esim. Marianne on meillä puhunut aiemmin viimeksi tänään, niin lukeman pitäisi painua lähemmäs 40, silloin se on ollut luotettavampi taantumaindikaattori. Täytyy myös muistaa, että teollisuuden rooli yhdysvaltain taloissahan on suhteellisen rajattu, sehän maan talous on hyvinkin kuluttajavetoinen. Avainkysymys tästä lähtien onkin, mihin teollisuusindikaattorit kehittyy jatkossa ja leviääkö tämä heikkous sitten vuorostaan työllisyysdataa ja sitä myötä kuluttajiin. Jos yhdysvaltainen kuluttaja lakkaa kuluttamasta, niin silloin pitää huolestua silleen ihan oikeasti. Nyt globaalissa teollisuuskohmelossa teidän pitää olla hyvinkin huolestuneita siinä tapauksessa, jos sarkku on täynnä teollisuusyhtiöitä tai konepajoja. Ylipäätään yritysten tuloskasvu käy hyvin vaikeaksi, mikäli tämä teollisuuden alamäki sen kuvaa jatkuu. Ja kuten on aiemmillakin videoilla sanonut, voi tällä hetkellä odotukset tuloskasvun suhteen olla aivan liian optimistiset. Samalla jos katsotte pörssiä arvostustaisia, niin nehän on tämän vuoden kurssin nousun myötä itse asiassa noussut jälleen kerran melko optimistisiksi. Eli siltäkään suunnalta ei ole hirveästi varaa ottaa osumia, jos tulosrintamalla alkaa hommat pettämään silleen ihan oikeasti. Mennään tutkimuspuolelle. Maailma kun näyttää aina paremmalta mikro- kuin makrotasolla tarkasteltuna. Tänään ilmestyi Revenio Groupista odotettu laaja raportti. Kuten Mikael on kerran todennut, niin sijoittajia kahdenlaisia on niitä, jotka omistaa Reveniota ja sitten on niitä, joiden salkuista sitä Reveniota ei löydy. Itse Aamarissa tänään on mukana myös rautepäivitysyhtiö sai jättitilauksen Venäjältä. Sen lisäksi kommentit Heroksen liikevaihto laskemisesta. Lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja ja pitäkää pää kylmänä lokakuussa.